Ulvis. Saarinen lyö painetta. Ja nyt harhasyöttö tulee ja sitten Saariselle. Oi, miten pelataan! Ja Hautaniemi pistää Kirille pikkasen jarrua. Ja siinä osoitus Saarisen Samin pelitaidoista. Vain maasta pelaamisesta lähetetään Miska Mäkinen rangaistus penkille ja jälleen tarjotaan sitten Indiansille ylivoimaa. Astalla pallo taakse, siinä on myös Kainulainen, kun oman ratkaisun ottaa, kyllä ottaa ja kuulaa nuotassa neljännen kerran. 4-1 johtoon siirtyy West End Indians, 12.49 pelattu ottelun toista erää ja no, en tiedä kuinka paljon sitten tuo Mäkisen ottama rangaistus vaikutti. Totta kai tätä vaparia ei olisi ilmaista rangaistusta tullut, mutta...